Olen Leena Pimperi-Koivisto ja olen oululainen jääkotiorganisaatio Oulun Kaaren kuntayhtymä. Ja aika pitkä työhistoria jo näissä kunnallisen soteen tehtävissä. Mutta 26 vuotta on jo kertynyt sitten esimies- ja johtajan työssä. Mulla on hyvin vahva käytännön työn tausta, eli olen sosiaalityöntekijä taustaltani ja ihan niin kuin virka sosiaalityötä tehnyt myöskin pitkään, ennen kuin sitten on siirtynyt näihin hallintotehtäviin. Ja sitten tietenkin voisin mainita myöskin sen, että on ollut aina, tai oikeastaan kaikissa näissä kunta- ja palvelurakenneuudistuksen, sote-uudistuksen vaiheessa mukana, että aina rinnalla on joku valmistelutyö mennyt myöskin sote-uudistukseen liittyen. No, tällä hetkellä on uutta ja vanhaa. Eli mun tosiaankin virka on siellä Oulun Kaaren kuntayhtymässä ja sitä hoidan edelleenkin sitten tämän vuoden loppuun saakka 40%. Mutta tosiaankin nyt sitä rinnalla olen aloittanut sosiaalijohtajan virassa. Tai varsinaisesti hänen virat otetaan ensi vuoden alusta vastaan, mutta nyt sitten määräaikaisesti 60%. Eli sosiaalijohtajan tehtävissä sitten tulevalla hyvinvointialueella. No, tosiaankin uutta ja vanhaa, eli nyt on tosi kiinnostavat ajat, kun voimme valmistautua jo sitten tulevaan hyvinvointialueeseen. Ja tietenkin työssäni johtajana niin minulla on tosi paljon kokouksia ja kalenteria pitää seurata hyvin tarkkaan, että olen paikalla siellä, missä pitääkin. Ja asiat ovat sitten valmisteltuina määräaikaan mennessä, mutta tiukkaa valmisteluahan nyt sitten hyvinvointialueeseen liittyen tietenkin on. Itse näen tosi tärkeänä myöskin tämän siirtymävaiheen sitten olemassa olevan organisaation näkökulmasta, että on hallittu siirtymä sitten uuteen. No, parasta on juurikin se, että sote-uudistus nyt vihdoin viimein sitten on totta. Ja se on hienoa, että voimme yhdessä uudistaa ja kehittää. Mutta sitten on parasta myöskin sitten se, että voi viettää hyvää arkea oman perheen kanssa. Ja se, että korona on ohi, eli toivottavasti pääsemme myöskin matkustamaan sitten kesälomaakin viettämään jossakin muualla kuin omalla kotipihalla.